Tänään mulla on ensimmäistä kertaa testissä GoGoBestin sähköpyörä ja itse asiassa aikamoinen paketti onkin. Tuplamoottorit, iso akku ja hinta on nyt tässä alennuksen aikaan on 1200 €. Eli oisko tässä ehkä nyt tää paras budjettiluokan tuplamoottorinen sähköpyörä? Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista videoita YouTubeen nimellä Manaatti, joten laitahan kanavaa tilauksia ja tutustu mun kanssa näihin uusiin sähköpyöriin, kuten tähän GoGoBestin GF700 sähköpyörään. Ja tässä videossa mä vastaan juurikin tohon kysymykseen ja mä kerron mun ensifiilikset tästä sähköpyörästä. Aloitetaan nyt heti tästä tärkeimmästä, eli tää sähköpyörähän on varustettu 2 moottorilla. Eli tuolta edestä ja takaa löytyy 500 wattin moottorit, joten yhteenlaskettu jatkuva teho on 1000 wattia. Mutta parasta tässä ehkä on se, että tänne on laitettu kuitenkin 2 20 ampeerin ohjainta, mikä tarkoittaa sitä, että sähköpyörä tuottaa 2000 wattia piikkitehoa jännitehäviöt huomioon ottaen. Sä voit ehkä miettiä, että eikö se sähköpyörien rajoitus ollut 1000 wattia, ja siihen mä sanon, että hyvä huomio, mutta ollaan tarkkoja kuitenkin, että mitä siellä ajoneuvoluokituksessa ihan oikeasti lukee. Moottorilla varustettu polkupyörä, kuten tämä, eli L1E-A, ajoneuvoluokan suurin nimellisteho tai nettoteho, eli suomeksi käännettynä siis se moottorin tai moottoreiden tässä tapauksessa yhteenlaskettu jatkuva teho on enintään 1000 wattia. Mutta piikkitehojahan itse asiassa laissa ei ole ollenkaan määritelty, joten sen takia me saadaan ottaa tästä sähköpyörästä yli sen 1000 wattin verran tehoja, koska yhteenlaskettu moottoreiden tehomäärä jää siihen 1000 wattiin. Tämä siis tarkoittaa sitä, että on ensimmäinen L1E-A ajoneuvoluokan tuplamoottorinen sähköpyörä, mikä on aivan täysin laillinen ihan tämmösenään siis, mitä mulla on ollut aikaisemmin testissä. Eli nyt sä tarvit vaan tähän sen tieliikennevakuutuksen ja sehän maksaa IFFiltä semmonen 80 € vuodessa. Okei, mä hyppäsin vähän tommoseen opetusmoodiin, mutta siis tää on oikeesti ihan todella siisti, että mä sain tän testiin. Ja siis onhan oikeesti niinku tuplamoottoreissa on paljon hyötyjä, eli edut olisi nimenomaan se alkukiihtyvyys, mäkien nousukyky ja sitten talvella niin kuin kaikki vaikeakulkunen lumisohjokin, niin ei se oikeasti tunnu tommosella yhtään missään. Mut pelkästään hyviä puolia tuplamoottorisessa sähköpyörässä ei oo, koska tuplamoottorinen sähköpyörä on esimerkiksi painavempi, kun siellä on se etumoottori ja sitten toinen moottorin ohjain. Sitten se myös vaikuttaa siihen ohjattavuuteenkin aika merkittävälläkin tavalla ja siitä sitten lisää ihan kohtapuoliin. Mutta siis tuplamoottoreisessa sähköpyörissä on myös se, että tavallaan nythän sulla on 2 kertaa enemmän komponentteja myös, mitkä voi mennä rikki. Eli en mä nyt siis lähde suosittelemaan tuplamoottorisen sähköpyörän ostoa, jos sä et ole siis valmis niin kuin ylläpitämään ja huoltamaan sitä ihan itse, koska tämmöisten sähköpyörien huoltoa ei oikeasti ole ihan hirveästi Suomessa tarjolla. Varaosat toki on halpoja ja ne on tosi helppo vaihtaa itse. Jos työkalut sulla pysyy niin kuin mitenkään kädessä, niin oikeasti kaikesta tämän sähköpyörän huollosta sä selvit varmasti ihan helposti yksinkin. Ja tietenkin liittymällä tonne mun sähköhärveli Discord-ryhmään videon kuvauksessa olevan linkin kautta, niin voit tulla sitten kyselemään kans sieltä apua. Ja me tosiaan autetaan siellä kans ihan vaikka esimerkiksi ensimmäisen sähköpyöränkin ostoa, jos semmonen on ajankohtainen sulle. Ja sitten tietenkin voit jättää ihan vaan kommenttia tonne YouTube-kommentteihin, niin mä vastailen siellä parhaani mukaan sitten. Mutta siirrytään hetkeksi tuohon tien päälle, niin mä kerron vähän minkälaista on ajaa tämmöisellä tuplamoottorilla sähköpyörällä. Hiekkatie. Aika lailla varmaan, missä tää sähköpyörä suoriutuu parhaiten. Tuplamoottori veto päällä. Mä en itse asiassa tiedä, saako sitä vaihdettua jostain tuolta, mutta se on automaattisesti heti päällä. Ja kaasu pohjaan. Siinä on semmonen pieni alku. Mut sit se lähtee. 40 tuli jo. Kiihtyvyys on todella hyvä, ottaen huomioon, että nämä on 500 wattin moottoreita. Ja nyt kun on edessä myös moottori, niin tässä onkin aika hyvä
esitellä se myös heikko puoli, mikä siinä tulee. Tossa ehkä vähän kuulitte, niin toi eturengas voi kyllä vähän sutasta. Ja se on erityisesti haasteena silloin, kun on jotakin teknistä maastoa esimerkiksi edessä ja sä tarvit maksimaalisen pidon, niin sä et oikein tarvii sitä, että sun eturengas lähtee sun alta, joten se on ehdottomasti näissä semmonen tottumuskysymys, että sit kun siihen tietää, että miten se käyttäytyy, niin sitten tää on aika helppoa ja nimenomaan se kombinaatio ihan yhtä lailla, että poljetko sä vai meneekö sä kaasulla vai vähän niinku sekasin, niin kuin mä teen yleensä, että mä niinku tekniset ja vaikeimmat paikat mä yleensä niinku vedän kaasukahvalla ja sit normaalisti muuten mä poljen. Itse toi lokasuoja kyllä ärsyttää. Vähän tyhmää, että ne laittaa tommoset höpö lokasuojat, jotka räpä. Mutta oh well, onpahan jotain, mutta kyllä mä silti mieluummin ottaisin vaikka sen pari euroa alennustakin. Hehe. Mennään tänne. En käynyt täällä vielä. Mutta tässä on myös erona nyt se, että kun polkee, niin tässä on aika jännä se, että jos mä nyt päästän kaasusta pois, niin se on niinku, se avustus hidastuu ihan merkittävästi. Ja melkein voisin sanoa, että se vähän tuntuu siltä, kuin olisi vaan takamoottori käytössä. En mene nyt takuuseen, mutta siltä se vähän tuntuu. Ja sitten kun vedetään kaasukahvalla, niin sieltä heti tulee merkittävästi enemmän tehoa, joka vähän antaisi mulle kyllä sitä viittaa, että kyllä se niin on, että polkiessa toimii vaan takamoottori. Mutta joka tapauksessa tälleen kombinaationa, kun vähän opettelee sen, että miten se toimii, niin pääsee nauttimaan ihan mielettömän hyvin tämmöisestä että aika huonossa kunnossa oleva mökkitie, niin siihen ottaen huomioon, tää on ihan siis sairaan hauska peli. Vedetään tästä kääntökulmasta. Mikä tää? En osaa suomen kieltä enää. Niin tosi nopeasti kiihtyminen tonne 30 ja siitä eteenpäin. Ja kyllä täällä vähän pientä hyppyäkin vähän uskaltaa tehdä. Runko tuntuu vankalta ja siinä on vähän sitten se, että jälleen kerran vähän teille pidemmille pojille, niin mulla on valitettavasti se sanottavana, että tää ei kyllä sovi teille. Että tää on ehdottomasti enintään 175, 178 siinä, ei missään nimessä 180 kyllä mene, että en tiedä mitä viritelmiä tähän pitäisi sit laittaa, että se olisi niin pitkälle tyypille sopimaan, mutta 170-178 on varmasti se, missä tää runkokoko on parhaimmillaan ja ehkä vähän pienemmillekin, kun tossa on toi stemmissä on säätövaraa, niin saattaa ollakin, että soveltuu paremmin myös vähän allekin, mutta en mä tiedä, tää on aika häröpyörä, jos sä oot kovin kevyt. Että tästä on kyllä tehopainosuhde on kyllä aika hurja. Nyt on itse asiassa ensimmäistä kertaa missään sähköpyörässä, mikä mulla on testissä, niin ihan täyskaasu. Yleensä on ollut puolikaasuja tai peukalokaasu, ja nyt on ensimmäistä kertaa ihan tämmönen tai koko kaasu. Että se on ihan tämmönen mopomainen. Ja kyllä se on vaan niin, että tää on paljon kivempi ajaa tällä kuin mikä toi nyt on? Vitsi, tää on niin tärisyttävää, mutta tää vaan niinku menee täältä. Se tässä on, että täällä pääsee vomppiin. Mut niin, siis toi kaasu on tommonen täyskaasu ja mopomainen, niin varmasti monille hyvin tuttu tapa ajaa. Mut mulle tälleen mun pitäisi vähän opetella ajaa kyllä paremmin, että käännökset sujuisi vähän paremmin. Mutta joka tapauksessa niin tässä on noin 26 tuuman 4 tuumaa leveät renkaat, eli aika tyypillinen näistä Kiinan sähköpyörissä. Sehän on aika hyvä rengas koko oikeesti, että se on niinku vähän niinku, ei oo vielä siinä kunnon niissä mega isoissa läskeissä, vaan tää on semmonen
extra iso plussakoko, mistä mä kyllä tykkään itse tosi paljon. Mun mielestä on todella mukava ajaa. Löytyy yleensä, tai melkeinpä aina, löytyy sopivan verran pitoa tilanteeseen kuin tilanteeseen, oli se kesä vai talvi. Sitten tähän kun iskis nastat alle, niin ei jessus, mä sanon, täällä pääsee vaikka kuuhun oikeesti. Siinä on se, että pitää ottaa ne pienet mahdolliset negatiiviset puolet, mitä tässä on, ja vaan sit diilaa niitten kanssa. Sen jälkeen, ei vitsi mä sanon, 1200 €. Tämä on jotenkin ihan käsittämätön. En mä tiedä, onks mä nähnyt missään muussa sähköpillarissa oikeesti tommosia speksei. Joo, onhan tää nyt Kiinapyörä, ei varmaan nimenkin perusteella Go Best, niin herra jestas mikä nimi. Mutta pääsenkö mä? Ehkä musta tuntuu, että tää alkaa menee vähän ridiculous, ei oo enää pyörän paikka. No en mä tiedä, kyllä tonne vois mennä, mutta joka tapauksessa tää on vähän tämmöstä pientä testiä, ja mä nyt haluan ihan mutaseksi vetää tätä vielä. Mut se, että mä pääsen ton etuvedon avulla siitä tulee niin paljon enemmän jerkkua. Siis nimenomaan tämmöset, yhdellä moottorilla mä kävin tässä ajamassa Lankeleysi RX 800 plussalla. Tää oli aika vaikeet. En mä itse asiassa päässyt tätä settiä oikein varsinaisesti ajamaan sillä. Vaikka siinä on täys jousitus ja silleen, niin okei, siinä voisi ehkä vauhdilla vähän kompensoida, mut tällä ei tarvii. Tää vaan on semmonen kunnon tankki. Tää vaan vitsi vetää täältä. Se on nyt ihan sairaan hienoa, että tää on 500 wattin moottoreilla, koska se, että tää on ihan oikeesti legit laillinen, niin on kyllä, ei tarvi olla mitään shady Lankeleysi MG 740 plussaa. Vaikka mä siitä tykkään ihan hirveesti, niin mä vähän mietin, että jos sä saat tämmösen paketin niin paljon halvemmalla, niin aika vaikee keissi kuulkaas. Jos sä pystyt diilaa tän ulkonäön kanssa, oho, meinas vetää nuri. Niin jos sä pystyt diilaa ton ulkonäön kanssa, ei toi mikään kaunis pyörä kyllä oo, mutta en mä tiedä. Siinä sai valita, oliko se nyt punainen, keltainen ja sitten tää vihreä. Mä otin vihreän, koska mulla on ollut keltaisia pyöriä, niin tää on ihan kiva tää väritys sinänsä, mutta on tää vähän semmonen ehkä niin sanottu nuorekkaan näköinen. Joillekin voi olla, mutta jos oikein hirvittää, niin voisin tuohon jotkut teipit vaan vetästä päälle noita vaikka mustaa, en tarkoita mitään, tarkoitan siis ihan oikeita teippauksia niin sanotusti, ei mitään sähköteippiä tuohon päälle. Go Bestin sivuilla on vähän huonosti ilmoitettu noin moottorin tehot, siinä oli 1000 wattia motor power, mutta sitten se oli dual, mutta sitten ei kuitenkaan ja silleen, mutta sen näkee nyt ihan selkeästi kyllä tästä fyysisestä koosta, että noin 500 wattin moottoreita, koska ne 1000 wattin moottorit on merkittävästi isomman kokoisia. Voidaan sanoa, että ne on aika lailla 2 kertaa isompia. Kuka olisi uskonut, että 2 kertaa isompi moottori on 2 kertaa tehokkaampi. Et eihän se nyt ihan tosta nollasta nyt mikään ihan hullua. Kyllä musta tuntuu, että kyllä sen Lankeleysissä se ihan alkuvääntö on isompi, mutta kyllä sitä olettaisikin niistä. No tos vähän kuulee sen, että kun se vähän sutasee tossa alkukiihtyvyydessä, mut sit kuitenkin se on sen verran rauhallinen, että kyllä sä pystyt sen oikeesti arvioimaan, että milloin se tulee ja miten se kiihtyy. Et ei toi mikään semmonen. Se voi olla, että jos sä isket tän jollekin sun mutsilles vaikka eteen ja sanoit, että lähde ajaa, niin vaikka että sillä voisi olla vähän vaikeuksia. Mutta jos sä otat sen ihan tietoisesti
että hei, tässä on nyt eturengas, joka myös vetää, ja mä kiinnitän siihen huomiota, eikä vaan se, että no niin, kaasupohjaa lähdetään vetää, niin, niin sitten joudut ongelmiin. Sitten saattaa olla, että sä ajat itse sojaa. Mut tälleen, kun ottaa vähän iisimmin, tutustut siihen pyörään kaikessa rauhassa, käyt vähän metsässä, käyt vähän kaupungissa ajelemassa, niin sä pääset tutustumaan siihen vähän enemmän, niin ei vitsi, kyllä mä sanon, ihan sika hauska. Ja tää on siis yllättävän kevyt pyörä tälleen niinku tuplamoottoriseksi, ja se kyllä niinku tuntuu tästä niinku merkittävästi. Et tää tuntuu melkein jopa heiteltävältä pyörältä. Ei siinä, että en mä ehkä tätä niinku lähtis heittelemään, kyllä mä vähän niinku pitäisin oman varani siitä, että miltä se oikeesti niinku pidä mielessä, että on kuitenkin Kiinan runko, että ei tämä nyt mikään ihan uskomaton ole. Kyllä nuo kaikki hitsaukset ja semmoista vaikuttaa niinku ihan hyvältä, mutta mulla ei ole sen verran paljon niinku ymmärrystä ja tietotaitoa niinku tommosista metallien ominaisuuksista, että mä osaisin sanoa, että onko ne niinku, minkälaista hyppymistä ne oikeesti kestää. Tässä taisi olla jopa lähdetty väittämään, että 200-kilogrammainen kuski myös käy tähän pyörään, mikä kuulostaa todella paljolta. Itse en mä tiedä, milloin viimeksi voisi olla näin hauskaa sähköpyörää. Tää on niinku tämmöstä ihmeneppailua, niinku pääsee vaan vetää täällä niinku, ja oikeesti niinku tykittelee. Just tämmösiä niinku mökkiteitä. Ihan sika hyvä. Ja siis sä voit rajoittaa sen siihen 25 ja hei, 25 kilometriä tunnissakin on tosi hauska vauhti vedellä tällä, jos sä nyt ihan super legally haluat vedellä. Niin, you do you. Oi, että kyllä mä sanon, tää on ihan sika hauskaa. Akkuhan tässä on paljon isompi, mitä mä olisin ehkä osannut olettaa. Eli tänne lupaillaan 48 voltin 18,2 ampeeritunnin akkua, mikä tekee siis 850 wattituntia akkukapasiteettia. Ja kerrankin itse asiassa valmistaja lupailee siis ihan realistisia toimintasäteitä. Eli tässä sanotaan, että noin 70 kilometriä sähköavustuksella, eli kun polkee siis mukana, ja sitten 50 kilometriä pelkällä sähköllä, 25 kilometriä keskinopeudella, ainakin niin mä uskoisin. Että se pitäisi olla ihan helposti kyllä saavutettavissa. Ja ottaen kyllä siis niin kun huomioon ton akkukapasiteetin ja noit mun aikaisempia testauksia, mitä mä oon tehnyt, niin kyllä noi kuulostaa, että ne olisi ihan linjassa semmoisen realistisen maailman kanssa myös. Mukanahan tuossa tulee 2 ampeerin laturi, joten latausaika tyhjästä täyteen on aika pitkä, eli semmonen 9 tuntia. AliExpressistä toki sä voit ostaa semmosen 4 ampeerin laturi, joka sitten periaatteessa puolittaisi sen latausajan. Semmonen maksaa joku semmonen 30, et mä jätän linkin sinnekin tuolla videon kuvaukseen. Jarrut on 180 mm hydrauliset levyjarrut Dyu-Islandilta. Ne tarjoilee semmoista tehokasta jarrutusta ja kyllä tää 31 kilogramman sähköpyörä pysähtyy erinomaisesti noilla. Tuolta takalta puolestaan löytyy vaihteistona Shimano'n Torneo TZ, budjettiluokan vaihtaja. Tässä on yhteensä 21 vaihdetta, koska tuossa keskiössäkin on 3 vaihdetta. Sinänsä ihan kiva, tällä pystyy sitten möyrimään oikein kunnolla tuolla metsässä, mutta sitten mä jään vähän miettimään sitä, että onko tää niinku välttämättä siihen tarkoitettu sit kuitenkaan, ottaen huomioon, että tää on aika budjettiluokan vehje, niin mä oon ihan varma, että lähtisinkö mä täällä semmoiseen möyrimiseen, mihin tavallaan noin vaihteisto ehkä tavallaan soveltuisi. Mutta tosiaan toi vaihteisto on toiminut mulla ihan hyvin noissa kaikissa muissakin sähköpyörissä, mitä mulla on ollut testissä, vaikka se onkin tosiaan ihan sieltä budjettipäästä. Ja mä ehkä näkisin sen nimenomaan silleen, että sitten kun se jossain vaiheessa kuluu tai ei ole enää järkeä huoltaa, niin ostaa siihen vaan uuden paremman sitten tilalle. Täältä edestä myös löytyy noin 80 mm jousitusta, jonka saa siis lukkoon tosta ja preloadia saa säädettyä. Sitten täällä on kans toi integroitu etuvalo, joka ottaa suoraan virtansa tuolta akulta, mikä on itse asiassa aika kiva ominaisuus. Valitettavasti takavaloa tässä ei tullut mukana, joten se olisi ihan kiva nähdä, että semmonen olisi kuitenkin vielä tullut, mutta
aika lähelle ollaan täydellisyyttä. Sitten on tommoset lokasuojat, noin aika, en mä tiedä, ei noilla kyllä oikein hirveämmin mitään tee, mutta ehkä ne nyt siinä on muutaman ajon verran ajaa asiansa, kunnes sä oot tilannut tuolta sitten jotkut ihan kunnon täyskattavat, vaikka metalliset lokasuojat. Ne maksaa yleensä silleen 100 €, okei, ne on ehkä koko pyörän hintaan ottaen huomioon aika paljon, mutta silti mä oikeasti sanon, että sit kun sulla on semmoset täydelliset lokasuojat, niin ei herranjeesta, sun elämänlaatu vaan paranee niin paljon, että se on todella kannattava ostos mun mielestä. Eli onko tässä nyt sit niinku paras budjetti tuplamoottorinen sähköpyörä? No, siltä se nyt ainakin vaikuttaa tälleen nopeilla ensifiiliksillä. Kompromisseja tässä vaikuttaa, että on tehty aika vähän. Ehkä tietenkin toi, että noin 2 moottorinohjainta on tossa niinku ulkona tolleen aika rumasti. Mutta sit taas toisaalta en mä usko, mua ei kyllä haittaa ihan oikeesti, että jos tais mun ensimmäinen tuplamoottorinen sähköpyörä ja tästä tulisi mun semmonen päivittäiseen ajoon, niin en mä tiedä, ei mua kyllä itteeni ainakaan haittais. Mutta kaiken kaikkiaan tää niinku vaikuttaa olevan niinku tosi hyvää vastinetta rahoille. Et ei tässä varmaan auta muu kuin laittaa kanavaa tilaukseen, niin sitten selvitetään vähän myöhemmin lisää käyttökokemuksia tästä sähköpyörästä, koska nyt tällä videolla mä en ehdi sen enempää. Tänne videon loppuun vielä, että normaalisti mulla siis on ihan suora kontakti näihin pyörien valmistajiin tai myyjiin, keneltä nyt ikinä ne on tullutkaan. Kuten esimerkiksi Buy Best Gear. Ja sit kans normaalisti mä pystyisin auttamaan mahdollisissa ongelmatapauksissa, jos niitä ikinä on tullut. Niin nyt tää sähköpyörä on tullut Z-Banks välitysfirman kautta, eli mulla ei niinku oo periaatteessa ollenkaan suoraa kontaktia tänne GoGoBestiin. Mä aion kyllä kysyä niinku Z-Banksilta, että oisko niillä joku yhteystieto, minkä voisin niinku hyödyntää, mutta tällä hetkellä mulla ei oo mitään semmoista, niin mä en oikeesti osaa sitten, tai mä en oikein voi sitten auttaa, että jos noista tulee mitään probleemia, mutta sinänsä mä itse lähestyisin tätä pyörää muutenkin sillä kannalla, että jos tässä tulee jotain, niin sä itse kyllä hoidat kans ne. Et varmaan jo takuusta, jos sulla hajoaa vaikka moottori tai moottorin ohjain, mitkä ne nyt olisi varmaan ne 2 tyypillisintä. Moottorin ohjain on kyllä ehdottomasti se tyypillisin näissä tuplamoottorisissa versioissa, niin sit ne on tosi yksinkertaisia. Ei se ole kun vaan johdot irti ja saman tien takaisin, niin mitä? Menisikö sulla joku semmonen varmaan 10 sekuntia siihen vaihtoon, niin kans näistä selvii kyllä itse ihan hyvin. Ja sitten jos sä oot takuajan ulkopuolella, niin sä voit vaan sit ostaa niitä, että noit moottorin ohjaimia on ihan pilvin pimein AliExpress täynnä, että varmasti löytyy sopivaa. Mut joka tapauksessa semmonen varoituksen sana kuitenkin, koska mulle se on normaalisti mitä mä pystyn tarjoamaan, niin nyt mä en pysty sitä tällä hetkellä tarjoamaan, niin you know, just be aware, että ostamalla tämän sähköpyörän tuon linkin kautta, niin sä pystyt tukemaan tätä kanavaa. Valitettavasti tällä kertaa mulla ei ole mitään alennuskoodia teille antaa. Ehkä se, että tää pyörä on jo nyt todella hyvässä hinnassa, niin ehkä se toimii riittävänä alennuksena jo lähtökohtaisesti. Mutta ei mitään, nähdään seuraavassa videossa ja se on moro. Mä sanon nopea vielä, tässä oli aika hauskoja myyntijuttuja. Tiedätkö, näissä Kiinapyörissä on aina välillä hauskoja tekstejä. Tässä on niinku aluminium hydroforming ja sitten ultra strength technology. Ja mikä tää on? High ride. Super classic. Niinku what? Niinku tavan niinku tiiäks kiinalaiset on silleen, ne ei välttämättä tiedä mitä ne sanat tarkoittaa, mutta ne voi olla niinku jotain trendisanoja tai muuta semmoista yhdistettynä vaan silleen lätkästi menee sinne, niin se on jotenkin oikeesti aika hauska.